Tervetuloa seuraamaan Predator Masters kilpakalastusohjelmaa. Ohjelmassahan kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Ohjelmassa Suomen taitavimmat kilpakalastajat etsii ja kalastaa näitä kalalajeja 3 eri vesistössä. Tänä vuonna keskitytään Itä-Suomeen. Me kalastetaan aluksi kuhaa Simpelejärvellä. Sen jälkeen mennään Karjalan Pyhäjärvelle Suurahvenia kalastamaan ja 3. päivänä kalastetaan haukea Pielisjoella ja Pielisjoen Sivujärvellä. Jännittävän kisatunnelman lisäksi kilpailijat tarjoaa paljon vinkkejä erilaisista kalastustekniikoista ja välineistä. Predator Mastersin tipsit ja trikit auttaa sua varmasti paremmaksi kalastajaksi. Katsotaan säännöt seuraavaksi. Predator Mastersissa jaetaan pisteitä seuraavasti. 5 suurimman kuhan yhteyspituuden perusteella jaetaan 1–6 pistettä. Kuhan alamitta on 45 senttiä. Samaten 5 suurimman ahvenen yhteispituuden perusteella jaetaan 1–6 pistettä. Hauen alamitta on 60 senttiä ja pisteitä jaetaan samaten 1–6. Tämän lisäksi jaetaan Big Five pisteitä, joissa joukkueen pisimmän hauen, pisimmän kuhan ja 3 pisimmän ahvenen yhteispituuden perusteella jaetaan vielä 1–6 pistettä joukkueelle. Näiden pisteiden yhteenlaskettu määrä ratkaisee kilpailun. Tänään aloitetaan kilpailu kuhan kalastuksella Simpelejärvellä. Ja Simpelejärvi on ehkä alueen tunnetuin kuhajärvi, mutta toki täällä on myös iso ahventa ja haukea. Saas nähdä, miten kilpailijat lähtee kalastaa tänään. Nyt eletään elokuun alkua. Keli on tosi helteinen. Kalat on pikkuhiljaa siirtymässä kesäpaikoilta kohti syyspaikkoja. Keli on myös melko tyyni, joten ei välttämättä ollenkaan helppo päivä tulossa. Joukkueethan on käynyt tutustumassa näihin vesistöihin muutama päivä etukäteen ja käynyt paljon treenaamassa täällä. Ja siellä on komeita kaloja tullut. Muun muassa Jani Haavisto sai reilun metrisen kuhan, mikä painoi 11 kiloa. Mitäs mieltä tämmöisistä jättikaloista? No siis tämähän on hyvä vesistö. Se on niin kuin ensimmäinen asia, että täällä on paljon hyvää isoa kalaa. Mutta onhan se aina ylläri, että me käy treenaamassa ja tommonen jumalaton kuha iskee kiinni. Että... Joo, ja se ei ollut se ainut iso kala. Ei. No, mun mielestä Hannu Vesaranta Westeristä sai kanssa yli 10 hauen. Joo. Mitä sä luulet, lähteekö kaikki ukot saman tien sitä vesikuhaa etsimään? No mä uskon, että se korttia nyt kannattaisi tietysti saada täyteen ensimmäisenä. Se on se varmaan eka juttu, että me halutaan se 5 kalaa. Mutta kyllä mä uskon, että siellä muutama tiimi on semmoinen, jotka lähtee heti jahtaa sitä isompaa. Kokonaisuudessa aika haastava kisa tulos, 3 eri vesistöä. Niin mitä sä oot siitä mieltä? No nämä vesistöthän on valittu aika vaikeiksi. Et nyt niin täytyy muistaa se, että tämä aloituspäivähän on hyvä, koska tässä on paljon kaikkea kalaa tällä alueella. Mutta huomenna esimerkiksi, niin kun meillä on kirkas ahvenpaikka, tai kirkas vesistö siinä ahvenpaikassa, niin se ei välttämättä ole kovin helppoa asia löytää niitä isoja kaloja varsinkaan. Joo. Sitten täytyy muistaa, että se viimeinen päivä, kun meillä on haukipäivä, niin se on taas jokivesistö, mikä on ihan uusi juttu tässä hommassa. Ja siellä on järvimäisiä alueita, siellä on paljon jokialuetta, siellä on virtaavaa vettä, se on todella kova pohja, eli ne kalat myös piiloutuu sinne tehokkaasti sinne kivien alle. Se virtaus tekee vaikeuttaa sitä asiaa ja varsinkin täkykalojen suhteet, mistä ne löytyy. Ensimmäisen päivän kilpailukeskuksena meillä toimii tämä Muikkulahden maatilamajoitus. Ja Jani, sä oot jo pari päivää ollut täällä joukkueiden kanssa, niin millainen paikka tää on? Hienoja isohkoja mökkejä, saadaan 10 hengen porukat majoitettua helposti ja täällä on aamupalat ollut totta kai valmiina ja illallinen oli eilen hyvä ja tänään kuulemma grillataan. Ja tähän väliin katsotaan, ketä joukkueet meillä on tänä vuonna mukana. Ja Akilleen kantapää päivästä aloittaa. Joo, me joudutaan kuhaa heti lähteen kalastamaan, mikä ei ole kummankaan meidän vahvin osaamisalue. Että meillä on semmoinen tunne, että toi ahve ja hauki me pystytään kairaa ainakin tietyllä tasolla, mutta tää on sellainen päivä meille, että me otetaan puolustusvoitto, jos me pystytään olemaan 3 sakissa ja saadaan joku semmonen hyvä Big Five kala, ettei nyt jäädä enempää kuin 10 senttiä jalkoihin, niin tää on meidän peli. Kyllä. Meillä on päivän strategiana ajaa tästä suoraan niin kuin sellaisen sisälahteen, missä on vähän syvempää vettä. Treeneissä löydettiin isoja haukia, pari isoa yli metrikäistä haukea käytettiin, saatiin sieltä Hupiongella niin isoja ahvenia aikamoinen määrä ja siellä nähtiin myös hirveän kokoisia kuhia muutama. Joo, ja sellaista 7-80 kuhaa siellä oli kanssa. We will start in a little bit of a shallower part of the lake than we think most of the other team will do. But our thought is that this shallow part of the lake doesn't hold as much sand as the deeper parts.
but we think that the bigger individuals are staying there, eating the baitfish there. Siis tää on kyllä todella upea vesistö. Ei voi muut sanoa, että hienoja haukia, hienoja kuhia, pulleita ahvenia. Joo, varmaan aletaan alueelle, missä on pikkasen sameempaa vettä ja siellä nähtiin aika hyvin isoja kaloja ja katsotaan heti, olisiko ne nyt aamulla aktiivisia. Lähdetään ihan alkuun onkin, tai pyrkii ainakin onkin, niin perusvarmaa korttia sinne 6-70 väliin kaloilla. Ja siihen löytyy ihan mukavia paikkoja. Toivottavasti saadaan niitä nyt sitten onnittua kisassa ja lounastauolla sitten mietitään vähän uudestaan, että riittääkö ne kalat sitten meille vai ei. Joo. Me mennään semmoiseen paikkaan tästä järvestä, mikä on täysin erityyppinen muusta järvestä, vahvasti humuksen värinen. Me tullaan menee semmoista pientä viidakkomaista kanavaa pitkin sinne ja oltiin treeneissä ihan varmoja, että kukaan muu ei sinne tule menemään. Nyt meillä on pieni pelko siitä, että CVC saattaa olla menossa samoille paikoille. Ja tää tarkoittaa sitä, että lähdöstä me painetaan hanat tiskiin ja yritetään olla siinä pienessä rännissä ensimmäisenä, että me saadaan se etulyöntiasema. Näiden kilpailijoiden kisamenestyksiä ja kalaennätyksiä voi käydä katsomassa Kanal Outdoorin Facebookista ja Instagramista. Nyt pistetään Predator Masters käyntiin. Predator Mastersissa ovat mukana Ruoto.fi, Lowrance, Garmin, Abu Garcia, CVC, Westin, Rapala, Mercury Patriot, Kalastus.com ja Kalastus sekä YouTube-kanava Kalastuskanava. Näyttää siltä, että vasemmalla olevat Lowrance ja Westin tietävät jotain, mitä muut eivät tiedä. Vai että tämmöistä strategiaa? Ei mene siitä, käännä keskemmälle. Juu, mä käännän täältä. Tää on harjoitettu juttu. Mä ajattelin, että näihin asti pitää mennä sisään. Monet tässä alkaa onkin, hetikö? Joo. Mennään mekin sit työntämään. Yritetään sinne ylös heti. Onneksi niissä molemmissa on. Tästä vaan mennään suoraan sinne meidän hotspotille ensin. Mennään taakse vai? Taakse, oikealle sinne. Siinä oli 20 heti sinne. Joo, siihen nimenomaan. Sitten jatketaan sieltä taakse. Ensimmäisen kerran. Ihmettelen lähtenyt painaa hanaa, ne olisi päässyt meistä ohi tossa muuten. Tässäkin vaikka. Kyllä. Joo, sit kyllä me meistä pääsis ohi. En enää meitä kissaa. Eikö tää nyt syvän vieressä oleva penkka? Pitkä penkka. No mikä on penkka? Niin. Siis mikä on penkka? Me puhutaan rinteestä merikalastajat. Penkka on ilmeisesti sit niinku rinne, mutta järvimiesten puhetta. Järvinen puhuu, että tää on sellainen syvän vieressä oleva pitkä, monta 100 metriä pitkä penkka, jossa on hirveä määrä täkykalaa. Ja tässä on sellaista pientä silppukuhaa. 30-40 senttistä on todella paljon. Siellä aina joukossa aina tulee isompia vastaan. Käytännössä on ollut koko ajan välivedessä, niin
Me kalastetaan meidän kehittämällä chippikalastustyylillä. Katsotaan, miten se onnistuu. Yllätyin oikein, ettei tullut ketään toisia veneitä tänne. Saadaan tosiaan ihan rauhassa onkin tällaista sisälahtea ja täältä treeneissä nähtiin eniten potentiaalisia kisakuhia ja hyvää kalastusta muillakin lajeilla. Että tosi hienoa, että saadaan olla rauhassa tää alkupäivä. Käytetään tänne ainakin 2-3 tuntia aikaa ja tutkitaan vähän tuolla Garminin liveskopella. Jos löytyisi se oikein iso kuha tuohon ja saataisiin se näytille tossa. Nämä on melkein ne hetket, kun se niin, tässä on seuraavat 2 tuntia jo hyvä niin syöntiaikaa ja sitten keskipäivää kohti se alkaa koko ajan huonona ja homma menee vaikeaksi. Tässä on saavuttu meidän ensimmäiseen paikkaan tänään ja oli aikamoinen ajo tossa. Siinä oli nopeita veneitä lähdössä ja kovasti meininkiä, mutta tänne päästiin hyvin rapala pikkusen ennen meitä, mutta on ainoa tässä spotissa nyt sit meidän lisäksi. Tuuli ei ainakaan niinku kapteenin tehtävää helpota, eli kun tää pitää saada tää vene niinku sopivaan kulmaan sen kalan kanssa. Eli jos me joudutaan heittämään vauhissa sivulle, niin siima rupeaa saman tien viistämään ja silloin on niinku aika heikko mahdollisuus enää saada puotettua sen kalan näkökenttään se vie. Eli käytännössä kalaa yleensä haetaan tuohon niinku keulan suuntaan ja päästään heittämään sitten niinku siihen suuntaan. Mutta sitten jos meillä on sivutuuli, niin sitten siinä onkin se haastavampi tilanne. Onks tää nyt niitä kevyempiä, Hannu? Lue siitä. Niin se on tossa noin. Muistaa ulkoa. 30-60. Eikö se on just hyvä? Kova jätkä, kun painaa tuossa 50 sentin verellä plaanis. Siinä on fiini väli, sitä välittää, se on niin vanha paska. Siinä on. Joo. Haavin kanssa sit valmiina. Tulee. Se on hauki, voi perse. Onko hauki? On. Irrotan se vaan tosta. Just kerkesin näkeen, kun lähti sieltä tulee, että se on hauki. Joo. Ei varmaan kande ottaa haavi ollenkaan. No ei tosiaan. Valehyökkäyksen kävi tekee. Mennään eteenpäin. Löydettiin tosi järeä tukki tuolta pohjasta. Ja ei sen tukin takana. Joo, siinä nähtiin, että ihan tukin juuressa oli iso, ihan järeä kuha. Ei ottanut vielä. Tullaan katsoa myöhemmin uudestaan. Eli kannattaa nyt tällä, kun kahdestaankin onkin, niin kun molemmilla on kuitenkin omat tyylit kalasta. Niin tulee vähän erilaisia uistimia. Niin, no, molemmilla on kuitenkin niin se oma, mihin on saanut kalat lyömään ja mihin on uskoa. Kyllä. Niin tulee vähän vaihtelua, niin hyvä vaihdella kuskia, kun se molemmilta onnistuu molemmat hommat. Katot. Me ollaan Janin kanssa aika lailla erityyppisissä vesistöissäkin kalastettu. Jani kalastaa paljon kirkkaita vesiä ja mulla on taas sit se, että mä kalastan aika sameita vesiä. Täällä oli vähän eri väristä vettä kuin tuolla itse isolla selällä ja ainakin kalaa löytyy. Et katsotaan nyt miten toi kuhapuoli sitten ja löytyykö ja minkä kokosta, mutta se on ainakin ihan hyvät mahikset. Vähän erisävyinen vesi tosiaan ja itse vähän lämpöäkin vesi näyttäisi olevan vielä. Tutkitaan tää nyt ensiksi. Ja Antti on meidän tiputtaja-ekspertti ja mä vastaan sitten tästä heittopuolesta enemmän. Täydennetään toinen toisiamme osa-alueella. Ei, vaihtaisi isompaan kumiin. Sitten vaihdetaan Jack Shaddy. Tulee kattoa, saadaan hauki siitä varmaan. Ei. Nyt! Ei. Mitataan silleen, että saadaan vähän kumilees. Otetaan se samalla. Joo. Mutta
avauskala, niin se on Löi muuten sitten 5 metriä niin kuin ampu. Se tuli kaukaa, joo. Mutta ihan tarkoituksella otettiin tästä tämmönen keskirouhea hauki, niin saadaan vähän tuntumaa tähän päivään. Kumilens sieltä. Joo, se roiskasi se. Oli mulla oli aika pieni ruuvi, kun ei oo enää isoja taloja. Mihin sä oot? Beast Curly. Onks tää Motorola Lava Motorola? Joo, se on se meikäläinen lemppari. Ihan törkeän makeen näköinen vede. Se on kova kampi. Otetaan se irti se kampi. Joo. Avulla peli auki, mutta kalalaji ei ole päivän mukainen. Westin puolestaan on löytänyt kuhapesän. Sä oot hidas haavikko, tai sit mä oon nopea kalveikko. Ehkä vähän. Ihmeen kauan sille kesti niinku... Joo, ja sit yhtäkkiä se päätti, että nyt tullaan. 54. Pikkusen on vielä pientä, mutta lähdetään tästä Petraan. Tää paikka, missä nyt ollaan eka tunti tässä oltu ja skannailtu ympäriinsä ja yritetty livellä löytää sitten oikeita kaloja meille, niin valittiin tää tosiaan sen takia, että tää on paikka on tämmönen niin kuin vähän erillinen lahti, ei mikään niin kuin iso selkä tai muuta. Täällä on sopiva syvyys, ettei kalasteta kuhia ainakaan liian syvältä. Sitten täällä on tosi paljon syöttikalaa, isoa särkeä ja kaiken näköistä, kaikkea ei edes tunnista, mitä tuolla menee, mutta tavaraa on paljon, niin sitä mukaan tää on aikamoinen ruokapöytä kuitenkin sitten sille isolle kalalle, niin me uskotaan tähän, että täältä sitten jossain vaiheessa, kun niinku hetki on käsillä, niin varmasti voitaisiin jotain saada sitten. Yeah. Net is behind you. That's another big one, but we take it. It's in. On the junior. They really want the big baits today. 45. That's for sure 45, I think. Yeah, 54 it is. Sorry. we can give them that one. What the 40? How? Yeah, okay. 54. How you can mix it up 54 and 49? The fishes that have been interested and the one that we got to bite now have been really going for this little bit bigger, the Picture Junior in the Arkansas Shiner color. We tried with a lot of smaller baits, but seems to the big one just trigger him, for now at least. Tapahtui jotain. Kävi maistamassa. Taitaa olla hauki. Taitaa olla hauki. Otti kevyempään settiin, niin ei pysty hirveästi pakottamaan kalaa. Eli siihen pienempään jikiin. Seuraavaan veroon, kun se tulee, niin mä otan. Kaappaa sen tosta. Tämmönen veijari. Eka tunnin aikana, niin mitähän siinä tuli? Olisiko ollut 6 semmoista varovaista tärppiä isoihin kumeihin. Sitten kokeiltiin vähän pienempää, niin sitten yllättäen se maistukin. Tosin kohdekala muuttu yhtäkkiä haueksi, mutta kokeillaan seuraavaksi vähän pienemmillä. Kato tikkanen, minkä mä sain. Peli auki. Yritin kalastaa haukea, joka oli siinä vieressä ja se ei reagoinut. Sitten mä katsoin, että tulee ahven ja yrittää, mutta ei se ollutkaan ahven. Se oli ahvenen kokoinen pieni kuha. Löytyykö Otti peli nyt? Päivän ensimmäinen. Siitä se lähtee. Joo, ei se ihan varmasti on monella joukkueella jo kortti täynnä. Se ei meitä hetkauta. Me ei lähetä lähtökohtaisesti 4, 5, 60 kalastaa. Meillä ei ole mitään järkeä sitä yrittää kalastaa, koska me ei niillä tulla pitkän päälle pärjäämään. Me tarvitaan se yksi iso. Siitä lähdetään. Sen jälkeen voidaan miettiä sitä kortin täyttämistä, mutta se yksi iso lähtee. Mulla on vaan ainakin sellainen fiilis, että jotkut joukkueet lähtee tänään esimerkiksi täyttämään sitä ahvenpaperia, koska tää on selkeästi
ei nyt ehkä ahven pitoisempi järvi, mutta mun mielestä täällä se ahvenen keskikoko on vähän parempaa. Semmosta 3-5-40 löytyy aika helposti. Taas sitten Pyhäjärvellä, niin se ei ole ihan... Siellä on vielä isompaa kalaa, mutta niistä on niin harvassa, niin varmasti monelle on ollut vaikea. Kirkas syvä karujärvi, niin kattoo nyt. Mutta mä luulen, että joku joukkue täyttää tänään 3 ahventa, hauen ja kuha. Mutta se nyt ei meihin. Tää on maratoni eikä 100 metrin juoksut. Nyt tultiin tänne pienelle puolelle ja täällä on tosiaan Westin ja Lowrance ihan lähellä toisiaan, vaan 200 metriä etäisyyttä. Ja Westin on siitä jo 3 mittakalaa saanut, ei mitään suuria vielä tässä vaiheessa, mutta mitäs ajatuksia Jani tää herättää? No, Lowrance ja Westin on selkeästi valinnut heti aluksi tämän paikan ja varmaan uskoo, että saa tosiaankin kortin täältä saman tien täyteen ja toivottavasti sen jälkeen lähtee etsiä vielä isompia kaloja. Okei. Luuleeko sä, että täältä puolelta ei löydy niitä isoja kaloja? Löytyy varmasti, mutta mä veikkaan, että molemmat on skautanut tätä aluetta sen verran, että ne huomaa, että täällä on kuitenkin määrällisesti varmasti tosi paljon sitä just sen korttikokoluokan kalaa, että saadaan se kortti täyteen. Okei, eli selkeä strategia molemmilla. No mä uskoisin näin, joo. Ei ole todellista. Ei ole väri kunnossa. Ai vitsi, tää oli mutkala. Last Meter-sarjan valmis stingeri ja punch rigi sopii täydellisesti tuohon Patriotin Jack Shaddiin. Siinä on hyvä setti kuhalle. Nyt vaihdetaan tää vaan tällaiseen ihan pelkällä ruuvilla varustettua. Saadaan ihan lilluteltua tuossa kalvossa sitä jigiä sitten hitaasti sen kuhan yläpuolella. Nyt on moodipäivä. Ei auta vaikka kuinka löydetään kalaa, mutta ei olla saatu koodia nyt rikottua. Ollaan kokeiltu vähän painamammalla, tuoda tosi läheltä sitä kalaa, leijuttaa ihan yläpuolelta, pitää paikallaan siinä yläpuolella. Nyt sulla onko se pieni? Joo. Heti ensimmäisestä kalasta antoi hyvän tärpin. Tai koukku irtos. Ei ollut hyvä tärppi, mutta se on ainut kala, mikä me ollaan saatu edes iskemään uistimeen. Heitäpä vähän tuohon sivuun tuolla. Ne varmasti niin kuin muutkin tiimit, niin koitetaan tuolla livellä täsmänä niitä onkia tuolta. Meillä on käytössä 12-tuumainen, niin siinä on sitten viisto ja kartta ja 2D pyörii siinä. Viistolla haetaan vähän sivuilta ja livellä käydään katselemaan ja varmentaa aina, että mitä siellä sitten näkyy. Ja koitetaan ajaa sille sopivan keilaan tuohon live eteen ja heitetään sitten siitä. Tämä Simpelejärvi on tosi tyypillinen kuhajärvi. Tämä on tosi rikkonainen, täällä on paljon salmia. Nämä pienet järvet tällä alueella, nämä on tämmöisiä läpivirtausjärviä. Ja nämä läpivirtausjärvet tarkoittaa sitä, että nämä jokien ja salmien kautta ketjuuntunut toisiinsa. Eli täällä vesi liikkuu jatkuvasti näissä järvissä. Ja se on ehkä kalapaikkatyyppinen, just semmoinen, mikä on tällä hetkellä kaikkien huulilla. Eli nämä kasvattaa tosi isoja kaloja. Isommilla selillä siellä on selkeästi kirkkaampaa vettä, mutta nyt tämä pieni puoli, mihin me tultiin, niin täällä on selkeästi sameempaa vettä. Että tämä on ilmeisesti erittäin kova kuha-alue. Lähti. Nyt tulee hyvin. Ota nyt kiiritä. Ei. Nyt on haastetta. Ei ole tehty helpoksi tätä nyt ainakaan tästä aamupäivästä. Vähän ehkä meillä meni pakka sekaisin, kun tuli yksi vene tänne. Joo, toi Lowrancehan tuli samoille paikoille kuin me ja onnistui sitä ennen sitä viimeistä sunttia anke ohi ja meni mansikka paikoille, niin nyt meillä vähän on sit keksittävä uudestaan nämä strategiat ja toistaiseksi kuha on kyllä tullut joo, mutta aivan liian pientä. Eli näillä ei tulla pärjäämään, pitää päästä kasvattamaan. Ei ole saatu ottaa parempia kaloja. Ei mitään hirveätä, ettei vielä ollut ruudussa, mutta on tossa nyt vähän järkevämpiäkin ollut. Me valittiin tää alue tästä järvestä. Katsottiin toki järven pohjoispuolta ja niin sanottua isoa puolta. Ja sieltä sitten päädyttiin tänne. Osittain me ajateltiin, että tänne ei varmaan kukaan muu tuu. No oltiin fataalisti väärässä. Että täällä olisi saanut sitten onkin rauhassa. Ja sitten täällä oli tosi paljon semmoista 70-80 senttistä kuhaa, siis tosi tiheessä. Mitkä nyt on sitten aralla päällä, eikä halua ottaa, eikä niitä nyt ole vielä löytynytkään sitä keskittymää kuin mitä me tässä luodatessa löydettiin. Mutta se oli se niin meidän strategia, miksi me tänne tultiin. Piti onkin helpot 6-70 kuhat, mutta tässä näyttäisi vähän toisin käyvä. Joo, ei ole helppoja. Et saattaa tulla taktinen siirtymä tässä.
piakkoin. Oltiin ajateltu, että ainakin ruokataukoon asti ongitaan täällä, katsotaan muiden kortit. Ja tarpeen tulleen sitten mennään tuonne isolle puolelle katsomaan, löytyisikö vähän isompaa. Mutta. Jotenkin tää on huonon näköistä, kun tääkin nyt lähti sinkoilemaan. Joo. Ihan pohjiin. Kauheeta vauhtia lähti menee. Nyt on taas riski, että tulee pieni kuha väliin. Tässä on jo ajettu ristiin rastiin, on jonkun verran heitetty. Lovrans oli meitä ennen tässä, niin toi kalat on vähän jo. Vaikea haavi. Jep. Nyt on hyvä kuha. No niistä tuli se 70. Hyvä Hannu. Piristää päivää tommonen. Onko sulla pihtejäsi? Tossa. Eikö se ole joku 70 ollut? Yes. 70. Charty Slim 14 senttiä Green Tomat. Komeeta. Saattaa olla tärkeä kala tänään, jos nuo kuhat on tolla päällä joka muussakin paikassa. Katsotaan miten käy. Tää on ihan makea kuha kyllä. Päästään takaisin. On hyvä kala. On hieno hauki, mutta kato missä kunnossa. Kato! No nyt, nymmitallissa. On hieno kuntoinen kala, upea. 88 laitetaan takaisin kasvaa. Komeaa haukea nousee, mutta kohdekala on hakusessa. Samankokoinen kuha. Nyt ollaan harjoiteltu molemmat kalojen kanssa, niin nyt lähdetään onkin niitä isoja kaloja. Kesähauet on vähän riahakkaita kaloja välillä. Tuppaa Sattuu ja tapahtuu. Tulee näitä haavoja vähän silloin tällöin. Katsottiin eka, että tossa olisi iso kala, kun se oli täällä pidemmällä silloin aikaisemmin. Et sitä heitetään, mutta se ei ole kyllä kala. Se on ihan eri mallinen tossa noin. Ja se oli joku tukki tai joku kivenlohkare, mikä siinä oli. Niin ne voi välillä hämätä sen, varsinkin tuolla pohjalinjassa, että siellä olisi parempi kala, mutta käytiin tarkistamassa se sitten ja todettiin se joksikuksi struktuuriksi pohjassa. Kato. Olen nipin napin mitta. Huhhuh. Kyllähän tehti töitä ensimmäinen kalaajaskortille. Ei ole kyllä ihan sitä koko luokkaa, mitä ollaan nyt haettu, mutta vähän sen kortin täytettä. Se on just nipin napi. Miltä nyt tuntuu saada kuha? Aika komea. Joo. Nyt täytyy saada vähän isompia ja vähän enemmän. Odotetaan, että tää on vaikeet kaikilla, koska tää on meillä vaikeeta. Mutta toista voi olla 20 kilometrin päässä ja veden väri on eri, aktiivisuustaso voi olla eri. Mutta kyllä nämä on ollut aika passiivisia meillä kumminkin. Et en tiedä yhtään, että onko siellä porukka löytänyt, tai siis saanut niin löytänyt parempia kaloja. Varmaan löytänyt, mutta onko saanut ylös asti parempia kaloja? Mikä se on siinä? Onko mittarikala? Tämä on iso kala. Se on iso kala. Se on 1,15 metri, 1,20. Eikä. On. Tää on tosi iso kala. Sä heitit sen sillä. Noniin, äkki nyt. Tää on ihan jäätävä kala. Joo, tää on tosi iso kala. Toivottavasti, että pysyy kiinni. Noniin. Kato. On se yli metrinen. Se on 1,10 Tuolla pikkuset. Meillä on haukiongelma. Varo, se on tuossa haavista. Vähän tää hämäs. On. Niin paksuu kalaa? On ihan hirveän paksu kala, jos tuot syvältä. Okei. Otas tää vapaata. Ota, mun täytyy vaan siirtää nää muut. Iso pää. Kiinni. Eli kuhakumin rikaus. Mä itse kun käytän suht pieniä jikejä kuhalle, tässäkin on 14 senttinen flankkeri. Mulla on tuo 1.0 kolmihaara jikin alapuolella, jikiruuvi keulilla ja 1 leikari välissä uistinrenkaalla sitten kiinni.
Tällä saa se elosimman uinnin omasta mielestä siihen kumiin. Ja kalakki pysyy kiinni. Tietysti sitten kun kumi kasvaa, jos olisin vertikaaliikin, niin sitten 2-0, 3-0 samalla tyylillä, mutta selkeä. Eli jos heittää kaloja, niin koukut alapuolelle ja jos vertsuttaa, niin koukut yläpuolelle. CVC on onnistunut löytämään syöttikalat ja niiden vieressä pedot tunnetusti norkoilevat. Nyt Scoopissa nätti predaattori. Jahti voi alkaa. Yep. Not a big in, but fish. It's on the 0-10. I will take it slowly. Take it slowly. It's a pike. That's a pike! On the 0-10. Oh, I really didn't see that one coming. Me either. I thought it was 2 Sanders. Yeah, it looks like a 2 Sanders. Nyt tossa saatiin hauki, niin tulee käyttöön. Meillä on CVC:llä tämmönen tosi kätevä, vähän niin kuin jääkiekon näköinen ja kokoinen pakkaus. Menee pieneen tilaan, kätevä. Täältä sitten kun availlaan, niin täältä tulee äärimmäisen hyvä pyyhe. No, that's exactly 90. That's good. This is the exact length we need on those Sanders. Oh, it's mad. It will shake. I'll let it go. See you on day 3. I thought I would try some darker bait, so I put it on one of my favorite colors, the spotted bullhead. Guess what? Pike came directly. Best color there is for those pikes, so they can't hide from it. Hopefully the Sander will find it also. Pikes are fast, so maybe not. Kalat ovat isolla kirkasvetisellä selällä selkeästi arempia. Garmin löytää komeita kohdekaloja, mutta ne pitää todella houkutella ottamaan vieheeseen. Jani heittää tarkasti kohteen eteen ja säätää samalla anturia, jotta näkisi kalan reaktion vieheeseen. Se pitäisi olla laiha kuha, kyllä se on hauki. Äkkiä! Ei, kyllä tää oikea puoli, mun oikea. Irti! Vaikea kuule sanoa. Nyt me siirrytään takaisin sinne meidän aloituspaikkaan. Siellä oli huomattavasti enemmän tuollaista silppukalaa ja meillä on ollut kyllä hyvät treenit siellä. Et nyt on kortti tyhjä, niin ei kehtaa edes sanoa, mitä kaikkea siellä on treenissä tullut, mutta edelleenkin me pyöritään vaan pääsääntöisesti yhden ison kalan perässä. Ainakin koko ensimmäinen jakso. Katsoo lounaan jälkeen, niin lähdetään täyttämään sitä korttia. Sitten samaa silppua täällä on paljon, millä muut varmaan onkin ja täyttänyt sitä korttia. Mä uskon, että me saadaan 1 8-9 alkavaa, niin tää lähtee aukeamaan tää homma. Sitten hymyilyttää. Sitten jos ei saada, sittenkin hymyilyttää. Mitä? Sittenkin hymyilyttää, vaikka ei saada. Niin, kyllä. Joo, toisaalta. Epätoivo hetkellä, kun ei tullut, niin kävi jo mielessä. Ruvettiin jo vähän miettimään, että mahdollisia siirtymäpaikkoja, mutta äkkiä se vaan. On 5 minuuttia, peli muuttuu taas ihan täysin. Pitää muistaa pitää energialeveleistä yllä. Vähän kuhaa suuhun. Vedit sen raakana suoraan tosta, mikä tuli? Tää on jäässä. On se aika tehokkaat kylmäkalat, mutta tää on jäässä. Löi. Toinen 4-6 perään. Onko tää lappu täyteen matalasta? Hyvä. Nyt meni 50 rikki. Ja kalan koko kasvaa. Vaihdettiin tollanen ihan ahvejigi. Tollanen pieni Savitskeri Kraftsad. Tuomari sanoo 56 senttiä. Kuparin kautta messingin värisiä. Antti löi uuden kalan, niin laitetaan tää takaisin. Mitä, oliko se 50? 56. Se on ihan jees. Vähän vaikeaseen tilanteeseen. Ota pienempi skeili, jos sä löydät sen. Tossa se on. Joo. Vähän parempi vielä. Se otti sit ihan pintakalvosta, eli tää oli tullut syömään sinne matalaan.
Nyt katsotaankin tästä vähän matalan kulmalta, jos me saadaan täältä vähän kala korttia. aktiivisempaa ainakin täällä. Ihan. Mut ei aina tarvitse käyttää sitä isoa jigiä täsmänäkään, vaan tuollainen ihan pikkuinen jigiä pinnasta uitettuna, niin nyt tällaiselle semipassiiviselle kalalle niin tuntuu olevan se juttu. Onks valmi? Onks sulla siellä jotain uutta? Tossa olisi samanlainen tilanne vielä. Katsotaan tosta nopea mitta. Siitä. Ja sehän on 57 senttiä. Maistuu makosalta tälleen, kun kärki oli niin helkkarin vaikeeta. Niin. Luodettiin tuommoista aika perinteistä kuha-aluetta, montun reunaa ja muuta vastaavaa. Ja ei niinku, homma ei nyt oikein toiminut. Oli vähän haastavaa. Siinä oli yksi tosi hyvä kala oli aamulla heti alkuun, mutta sen jälkeen niin kaloja kyllä löytyy, mutta mitään ei ole minkäänlaisia ottihaluja. Tultiin katsoa ihan tästä. Tässä on nyt reilu 3 metriä. Me oltiin vielä pikkusen matalemmassa tuossa äsken. Eli me oltiin semmoisessa 2 metrin vedessä. Ja siellä oli sitten, en tiedä, siellä ei kuha säikkynyt ja saatiin sieltä nyt sitten muutama kala otettua onneksi pois ja saatiin vähän hommaa uutta intoa taas heti. Käydään vähän välinepuolta läpi, millä me ollaan tänään taas heitelty. Lähdettiin liikenteeseen tällaisella Patriotin Pike Specialistilla 6,6-jalkaisella up to 100 grammaa. Ja heitettiin sillä tällaista 20-senttistä Jack Shadyä, Vertsua, normaalikokosta Shadyä. Saatiin se yksi lyömään, mutta tosi vaikeeta. Yritettiin murtaa sitä koodia. Sitten päästiin ulos siitä omasta laatikosta niin sanotusti ja tultiin kokeilemaan matalaan ja ihan erilaisilla vehkeillä. Normaali jigisetti. Tässä on ehkä ihan aavistuksen kovempi runko, 10-50 grammaa hybridi, missä on sitten tällainen lasikuitukärki. Tää on vähän pehmeä myötäilevä kärki, mutta rungossa on silti potkuu. Ja siihen laitettiin kaveriksi tollanen ihan pieni Craft Shad 3,5 gramman nupilla. Niin tää on ollut se meidän päivän pelastaja tällä hetkellä. Aamulla tätä ajateltaisiin, niin en olisi todellakaan uskonut, että heittäisin tällaista tänään. Mutta... Huge bite, not a huge. It's a good. Oh, whoa! Watch out the net, please. Ooh, that's a run. I think he's a little bit angry for you, anyways. Yeah. Why? It's really hard. There is. On the spotted bullhead. I've been fishing with the Arkansas. Should you change it if this is a sander day? Yeah, anyways. We see sanders on the screen and I put spotted bullhead on and the pikes are like... Last one was 90, this one's 100. Both of them on the junior spotted bullhead. Both of them, Mika told me, were sander. Super stoked in the Counter-Strike. Not as stoked when I see the fish, but hey, they're funny fish. Good fighting. Eli tämä 14-senttinen Shad Slim on tänään antanut meille suurimman osan kuhista toistaiseksi. On ollut vähän varovaisella syönnillä, niin vähän downsizattu. Ja väri on nyt, tässä on bait fish, bling perch ja green tomato, eli aika toisista eroavilla väreillä on kalat tullut. Ota nyt. Ja sieltä haavi. Haavi on. 60. Onko? Heitin painottomalla viehällä. Eihän me saada siitä kuin 5-7. Take! This one is big. Watch out. You saw it straight inside the bait fish. That was a take. That's an even bigger one. We set 90, 100, 110. We are on the run. But that's kind of weird because this is on the Arkansas Shiner. Oh, yeah, what to do? It's a good one. We need it for the big 5 anyway. So. Yeah, I think he kind of improving anyways. The Pig Shad Junior is doing it, what it normally does. We hope for the sander, but yeah, another pike. 106. Lowrance on ratkaissut päivän koodin. Nyt on hyvä kala. Ennakkoluuloton kokeileminen on kilpakalastajan hyve. Ai että jännittää. Nyt on hyvä kuha kiinni. Ihan kevyet vehkeet. Ahvenjiki. Täytyy myöntää, että vähän... 3,5 grammanen nuppi. Just hyvä meitä. Se pyry taisi
nostaa sieltä ihan hyvän kokoisen kisakalan. Ton kokoisilla kaloilla, kun kortti täytetään, niin se vaikuttaa oikeasti tosi hyvin kokonaiskilpailuun. Vähän balsamia haavoihin. Jes. On se 70. Pikku jigi ja tällainen kuha vaikeana päivänä, niin se voi olla se juttu. Ja te saitte hyvän kalan. Minkäs kokoinen se on? Joo, 70 senttiä tasan mittaa kuhalla. Et ollut tosi vaikea aamupäivä. Et tultiin tähän alueelle, niin heti oli hyvä kala siinä. Plus 90 kuha löikin, mutta ei jäänyt kiinni. Ja sen jälkeen on ollut tosi vaikeaa pari tuntia tuossa noin. Ja sit murrettiin tässä nyt vähän kaavaa, siirryttiin ihan pikkujigiin ja täältä matalemmasta, niin se on alkanut nyt tuottaa tulosta meille. Teillä oli aika erikoinen paikkavalinta. Oli vähän sama strategia kuin Westinillä. Tulitte tuosta pienen kanavan läpi. Ilmeisesti oli pientä kilpailukin siinä alkuun. No joo, sitä vähän tuossa spekuloitiin ja jännitettiin, että kuinka moni tänne löytää tai on älynnyt tämän paikan. Että mekin ihan tuossa treenin loppuvaiheella löydettiin tämä ja käytiin nopeasti vaan pyörähtää ja heti tuli selväksi, että tämä on alue, mihin kannattaa ehdottomasti panostaa. Kuha on hyvin alueella ja syvemmässä vedessä tosi säikkyy kalaa ja otettiin nyt sitten ihan uusi lähestymistapa tähän ja tultiin selkeästi matalempaa vettä, ettei ollut pari metriä vettä. Ja täältä nyt sitten piirtyy ihan hyvin ruutuun kalaa ja saatu nyt tuosta aktiivitargetilla pari täsmä heitettyä niitä, niin ehkä tää tästä lähtee vielä nousuun. Abu on osunut sekakalaparven äärelle ja poimii Big Five-korttiin isoja ahvenia. Niin on mulla. Onko hyvä? Tätä perusrouheeta. Kauheita. Täytyy kohta katsoa tämän värin nimi. Niin kerrotaan tarkemmin mikä tää on. Ui. Hyvin nää Spikeaxen vavat kyllä. Nää kyllä pitää kalat hyvin kiinni. 8-senttinen flankkeri. Aika isolla päällä siinä on niin kovalla syönnillä mä testaan sitä. Ja... Joo. Toi mun kumi oli tämmönen Powerbait Bullse. 8-senttinen. Ja tosi hienolla värivalikoilla. Joo. Tommosella luomukumilla. Abu on raportoinut muutaman ahvenen ja sitten on haukeakin tullut. Että selkeästi semmoinen tilanne, että joukkueet siihen Big Fiveen hakee nyt niin täyttää. Kyllä, saadaan tietysti pohjia sinne alle. Että on niin kuin, kortit on tämän päivän jälkeen monellakin Big Fivessa varmasti täynnä. Että siellä on niin kuin pohjat, mitä lähdetään sitten petraamaan sitten ahvenpäivänä ja haukipäivänä. Nyt näki hienosti, kun ampui tuolta. Nämäkin on tuolta painaa. Siinä on kyllä osa ohi. Tää on iso. Joo, kauhean. Yli 40. No tää on varmaan lähellä 40. Tää on 40. Anna. No vähän filmijarru, mutta pysyy paremmin kiinni, kun se on tääkin hyvä. Kato. Mikä sieltä nousee? En tiedä. Kuha. On, se nousee sekin vavalla. No näköjään. Ne oli kuhia, mitä tuossa alla on. Katsotaan, tää on kisakuha. Joo, tuossa mittaa. 4 viton. Westin jatkaa pienen sivujärven kalastamista. Vaikka Maikki ja Hannu ovat selvässä johtoasemassa, pitää pysyä hereillä, sillä Lowranceilla on myös hyvä buugi päällä. Sitten se haavi. Se on kuva. Noin! Yes! Noin se toimii. Sama viehe, nyt laitais kyllä hienosti kiinni. Mahtavaa. Pidä se vaan sieltä kiinni. 72 senttiä. Kome. Hyvä. No niin, nyt ollaan Westinin veneessä ja Westin just vetäisi tässä ilmeisesti parannuksen kortille. Ja näytti siltä, että te livetätte aika nopeasti muihin verrattuna. Niin, no tarkoitatko se luotausvauhtia vai? Joo, nimenomaan luotausvauhtia. Ajatte kovaa, kun etitte kaloja. Kyllä. Joo, luotausvauhti on aika kova ja se tehostaa sitä hommaa pirusti. Eli pystyy kattaa enemmän alueita silloin? Kyllä. Silloin luodataan samassa ajassa paljon isompi vesialue. Sulla on siinä tuloskortti kädessä. Miltä se näyttää ja millä te olette saanut kaloja? Haluanko mä näyttää tätä tuloskorttia? Se on aika vaisu toistaiseksi. No kyllä meillä on kortti täynnä, mutta meidän oli tarkoitus onkin täältä sisäselältä semmosia 60-70 senttisiä kuhia kortti täyteen. Ja niin nyt ei ihan käynyt, eli nyt saatiin karistettua 51 senttinen pois. Tällä mikä äsken tuli oli 72 senttinen kuha. Et ihan komea kuitenkin jo. Tuli Sharty Slimillä
värissä Green Tomato, 14-senttinen. Ja se on ehkä tänään toiminut parhaiten noista meidän väreistä. Et aika paljon ollaan vaihdeltu viehettä ja aika paljon ollaan saatu hylkääviä vastauksia vedenalaiselta raadilta. Mutta toi on ollut semmoinen, että ne on vähän kiukkusemmin iskenyt kiinni. Garmin vaihtoi strategiaa ja hylkäsi alkuperäisen suunnitelman isosta kalasta. Saadaankohan kohta nähdä ensimmäinen kala kortilla? Ensin tehdä saat. Meillä heitoset. Olisiko se jo alamitta? Joo, se nyt se on. Tomi ottaa ton tuosta ja mittaa ja mä heitän, nimittäin mulla on tuossa perspektiivitilassa näkyy toinen jo. Näitä on tosiaan hyvin paljon tästä tän koko luokan kalaa, niin. Yksi karva menee sinne. No, this one will take. It's a big one. That's a big one. He's really keen on it. That's a big one. That's the one we're looking for! Straight off. Those pike. Straight off. Cut the line? Yeah, like directly. Yeah, but that wasn't a sander. But that was a huge pike. Yeah, it was. Look here, he bite it all the way up on the line. I had 1.5 meter leader. Vesti lähti siirtymään, ne lähti tämän kanavan kautta tuolle isolle puolelle. Niin mitä ajatuksia, Jani, herää tuohon Westin strategiaan? Niin, Westinillä ja Lourasellahan kortit on täynnä ja ne on saanut niin kuin varmasti siinä mielessä, mitä ne on suunnitellutkin, että saatu ne korttikalat ja nyt ne voi aika rauhallisikin mielin keskittyä löytää sitä isompaa kalaa. Normaalisti pohjalinjajikaus, no se on sananmukaisesti sitä, että uitetaan jikiä lähellä pohjaa. Eli totta kai sillä voi saada väliveistäkin kaloja, mutta jos kalastetaan sokkona, niin yleensä keskitytään siihen pohjalinjaan. Ja miten mä normaalisti teen, esimerkiksi tässä on niin tämä pakka, niin kun mä rupean heittämään sokkona, niin mä otan jonkun pisteen, heitän siihen. Jos ei tapahdu mitään, sit mä heitän niin pikkusen sektoria ja siirrän koko ajan sivumpaan. Mutta nyt kun mulla oli tälli edellisellä heitolla suoraan taloa kohti, niin nyt mä heitän pari kertaa siihen suuntaan, koska kuha on parvikala, niin toiveissa on, että sillä suunnalla saattaisi olla toinenkin kuha. Eli heitto, siima suoraksi. Mulla on näkyvä siima, tässä on itse kaksivärinen siima, tässä on keltaista ja oranssia. Ja tyypillisesti mä teen sille, että ennen kuin jiki menee pohjaan, niin mä pysäytän. Eli nyt se jiki tippuu hitaammin. Ja jos siinä on kala alla, niin usein se lyö jo ennen kuin se jiki osuu pohjaan. Mutta nyt ei näin käynyt, eli nyt lähdetään uittamaan. Ja sitten näitä uittotyylejä on monenlaisia, eli kelauitto, eli vapaa on suoraan tuonne siiman suuntaisesti. Kelataan 1 kierrosta, 2 kierrosta, vaikka näin helppoa se on. Otat sä Sami haava? Helppoa kuin vedenheitto. Ja haavista tää on meidän haukihaavi ja niin kuin näkyy, niin pussissa on syvyyttä reilusti. Eli tonne mahtuu isompikin kala niin kuin 4-5 mittakala. Jikauksessa tärkeää on säilyttää se kontakti vieheeseen. Ja nyt tässä rupeaa pikkuhiljaa tuuli nousemaan, niin ei mitään järkeä heittää tonne niin kuin sivutuuleen, koska se pussittaa sen suun siiman. Eli käytännössä se heittosektori on tässä tänne veneen päräänpäin, että se tavallaan se siima ja viehe pysyy kontrollissa. Eli idea tässä on se, että käytännössä kaikki pienetkin purasut pitää tuntea vavassa tai ennen kaikkea nähdä siimassa. Ja sen takia mä käytän näkyvää siimaa, koska mä pystyn lukemaan siimasta, mitä siellä tapahtuu. Jos mä ootan, että mä tunnen sen ranteessa, niin silloin mä oon jo myöhässä. Varovasti. Nyt on mittakala.
ettei olisi jeduiini. No, ihan se petää. Mikäs kaveri se on? Ei, kuha se on. Kiitos. Kiitos. Aikamoinen työvoitto. Pohjalinnasta nätti 6-7 kuha. Tässä on se jiki rupesi toimimaan. Jos katsotaan sitä vettä vasten, niin kyllähän se tuolta erottuu, mutta se on niin kuin samaa sävyä kuin toi vesi. Ja silloin kun kala on arkaa eikä se lyö semmoiseen niin kuin epäluonnolliseen kirkkaaseen väriin, niin tässä on hyvä ohje. Eli vähän sen veden värin mukaan valita se jikiväri. Tässä kilpailussa kalastusaikahan on 8 tuntia. Nyt niistä on kalastettu puolet eli 4 tuntia. Nyt on ryhmäpuheluaika ja joukkueet kuulee toistensa tulokset. 112 senttiä, suurin 67 ja bonuskaloina 99 hauki. Suurin kala 50 senttinen kuha, Big Five 50 senttiä, ei bonuskaloja. Eli Big Five kuhissa 306 senttiä, isoin kala 72 senttiä, ei bonuskaloja. Big Five 186, isoin kuha 49 senttiä. Bonarina 37 appi, 35 appi, 35 appi ja 103 hauki. Kauhean monta metriä kaloja, mutta vähän hassun näköisiä kuhiksi. Elikkä kuha isoin 54 senttiä ja total 54 senttiä. Bonuskaloissa 106 hauki ja aika paljon muita. 280 senttiä, isoin kala 70 senttiä, ei bonuskaloja. Periaatteessa vähän niin kuin uumoiltiin. Se ei ole pelkästään meillä, joka nähdään kaloja, mutta ei saada niitä ottamaan. Se kalan keskikoko käytännössä kaikilla, jos muutamaa 70 senttistä lukuun ottamatta, niin aika pientä oli. Tarkoittaa sitä, että meillä on täysin mukana pelissä. Me ollaan yhtä 80 jalliteltu, yhtä metristä jalliteltu. Tauolla jäädään sieltä 2, vestin parikymmentä senttiä edessä. Siellä oli iso kala meillekin tarjolla. Oltaisiin oltu aika pitkällä sillä, mutta minkäs teet? Ei mitään. Tullaan vasemmalta ohi, ihan niin kuin rännissäkin. Mä ajattelin, että se on tuolla Pikkujärvellä niin kuin vaikeampaa ollut, mutta ilmeisesti ei, vaan kaikkialla on tosi vaikeita. Siellä on jengi joutunut varmaan heittää pohjalinjakuhia. Ja otetaanpas vielä päivän tulokset. Kuhapäivän ensimmäisen 4 tunnin jälkeen Westin on tukevassa johdossa. Päivän tulokset ovat siis Westin 306, Lowrance 280, Abu 186, Rapala 112, CVC 54 ja Garmin 50. But you never know. They might be starting to bite on the afternoon. Yeah, but with the weather is like changing a little bit. With this result, Mika, we need to know that last hour can be the place we were in yesterday. Because they were biting, totally different color on the water. Yeah, if you want to, but we didn't see any big ones. But 60 is big. We can feel the paper maybe there. But the question is that do we want to feel the paper or? Yeah, with this result, maybe fill the paper will be like the second, third place. Absolutely, you're correct there. You're right there. Isokuhakalastus on raaka peli ja ruvetaanko nyt yrittää sitä keskirouhea? Niin kuin ihan tosissaan. Totta kai ohi mennä, jos niitä isoja tulee, niin niitä yritetään, mutta... Ja kun siis semmoista 6, 5, 70 koittamaan. Mä luulen, että se... Mitäs se meidän viittapaikka? Mä luulen, että meillä oli kyllä siinä muutama niin kuin kunnon ison kuhan tärppi, mutta ei vaan yrittänyt koukuille. Että se vähän aktivoituu, niin tästä voi tulla vielä ihan hyvä. Mutta se vaatii onnistumisia. Joo, nyt melkein täyttää toi kortti kuitenkin. Kyllä. Tauon jälkeen. Joo, syvää jotain, sitten ruvetaan onkin. Näin tehdään. Varokaa vaan. Kilpailu jatkuu taas viikon päästä ja silloin selvii se, että kuka vie kuhapäivän voiton. Jos sä itse innostuit kilpakalastamisesta, niin käy kattoo kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy vuoden 2023 rennoimmat kalastuskilpailut. Tervetuloa mukaan!